Mä oon aina rakastanut kaikkea käsillä tekemistä. Lapsena mä harrastin esimerkiksi ristipistoja ja se oli jo 90-luvun Vantaalla tosi outoa. Voi kuvitella, mitä se on nykypäivänä. Mun oli tosi vaikea kuvitella, että semmoisista kädentaidoista tai vaikka savitöistä voisi tehdä ammatin. Vaikka kädentaidot ja keramiikka elää tällä hetkellä sellaista renesanssia, niin mä pelkään, että ne jossain vaiheessa katoaa. Ja mä ajattelen, että taiteilijana mulla on mahdollisuus tuoda niitä tekniikoita ja sitä tekemistä ihmisten eteen. Mun on ollut helppo kutsua itteeni käsityöläiseksi, mutta taiteilijuus on jotain semmoista tosi ylevää ja arvokasta. Mä oon nähnyt, mitä se vaatii, jos haluaa uhrata koko elämänsä sille taiteelle. Ja mä oon ihan päinvastainen, ihan tavallinen. En ole koskaan lähtenyt täältä Vantaalta ja käyn lasten kanssa viikonloppureissulla Prismassa. Mun äiti on muusikko ja mä muistan, kun mä ilmoitin meidät kerran yhteen tapahtumaan, missä piti valita ammatti ja mä valitsin taiteilija. Ja kerroin sitten vähän olona mun äidille, että no mä nyt valitsin meille tämän taiteilijan. Ja sitten mun äiti katsoi mua ihan vakavissa ja sanoi, että Anna, niinhän me ollaan taiteilijoita. Ja siinä mun sisäinen lapsi sai jonkun hyväksynnän, että niin, että itse asiassa, että niin, mä oonkin taiteilija. Mä oon Anna ja mä oon taiteilija.